Tervetuloa takaisin Kauneustupen kanavalle. Mä olen meikkibaby Niina, voit sanoa mua Niinaksi. Ja mä tulin näyttämään teille 4 tän syksyn trendikkäintä huulipunaväriä. Aloitetaan yhdestä, mikä on oikeastaan ollut aika lailla joka puolella. Ja se on tämmönen ihana, vähän niin kuin tiilen sitruksen punainen. Mulla on 2 vaihtoehtoa teille jokaisesta huulipunasta, jotta te voitte katsoa, että kumpi teille sopii paremmin. Ensimmäinen on Maybellinin Color Sensational-sarjan 465 Citrus Flame. Tää on ihan mahtava väri sun huulilla. Ja swatchattuna tässä on jotain semmoista ihanaa punaisuutta, mihin on liitetty se aika nami oranssi. Ja tää tekee todella ihanan raikkaan luukin sun kasvoille, kun sä käytät tätä. Ja sitten on Lumenen Wild Rose Lipstick-sarjasta 54 Kukkia niityllä, Blooming Field. Tää on sitten taas vähän ehkä semmonen hempeämpi näistä 2, enemmän justiinsa niin kuin oranssiin menevä. Mutta vielä siinä on semmoinen kaunis pieni punaisuus, mikä näyttää tänä syksynä tosi ihanalta. Siis oranssihan on muutenkin syksyn väri, mutta kun se yhdistetään tähän punaiseen ja laitetaan huulille, niin siinä vaan on jotain todella kaunista. Ja sä voit leikkiä sillä, että kuinka paljon sä laitat, kuinka hennosti sä laitat ja sä pystyt silleen sitä fiksailemaan sun asuun. Sitten mennäänkin jo vähän semmoinen äärimmäisempään päähän. Mä näytän ensin tämän Viva La Vidan Supernovan. Tää on 119. Tää on niin ihana syksy liila. Nam. Luumunen, kaunis, violetti. Se on niin semmoinen tumma, niin semmoinen dramaattinen, täydellinen, kun sä laitat hiukset kiinni, musta, harmaa, smokey eye, tää statementtina, se on älyttömän upean näköinen. Mä ostin tän viime vuonna ja mä oon käyttänyt tätä syksyisin ihan älyttömän paljon, se on niin kaunis. Ja tänä syksynä sitä nähtiin syksykäuokeille ja ymmärrettävä kyllä, niin ihmiset rakastui siihen ihan täysin. Jos tää on sulle liian tumma, niin toinen on Maybellinin Color Sensation-sarjasta. Mä rakastan niitä. Yllätys. Aika monet rakastaa. Tää on 430 Magnificent Mauve. Ja tää on tosiaan tämmönen mauve-tyyppinen vaaleempi liila. Elikkä tässä yhdistyy pinkki, laventeli, liila. Todella kaunis. Ja se on vähän niin kuin tän Viva La Vidan Supernovan pikkuselkku, eli jos Nova on liian tumma, niin kokeilkaa tätä Maybellinin versiota. Tää vaan on jotenkin ihanan kaunis ja ihmiset on kehannut, että siinä on semmoinen nätti hohde, kun sitä on huulilla. Sitten me mennään nudehuulipuniin, eli tänä syksynä on vaan jotenkin erittäin erittäin kaunista pistää vaaleeta, vaaleanharmaata. Hiukset iisisti, laid back meikki ja sitten sä laitat itelles nuden huulipunan. Elikkä koska syksyssä on ruskeita värejä, niin nämä vähän ruskeeseen menevät nuden huulipunat on ymmärrettävästikin yksi suurin trendiväri huulilla. Tää on Maybellinin Color Sensational. Tää on 4. kerta, kun mä sanon sen tässä videossa ja mun piti tarkistaa. Mä en sano sitä enää uudestaan. Tää on heidän Choco Cream 715. Erittäin kaunis tämmönen ruskeeseen menevä vaalee, vähän niinku samettisen pinnan omaava nude. Erittäin kaunis, erittäin yksinkertainen, voi pitää melkein milloin vaan ja menee tosi kauniisti, varsinkin blondeilla. Sitten on L'Orealin, tää on se toinen, tää on pikkasen enemmän persikkaisuutta, hohtoa omaava, ehkä inasti vaaleampi versio. Eli tämä on L'Orealin Collection Exclusivein Naomin huulipuna, eli Naomi Campbell on tehnyt tämän kanssa töitä.
Tää on erittäin kaunis, siinä on todella nätti nude, siinä on pikkasen sitä persikkaa, siinä on ihana kultainen hohdekiilto siinä. Tää on nimeltänsä Naomi's Delicate Rose ja ne on näitä Color Rich-sarjan huulipunia. Tää on tosiaan eksklusiivinen, eli jos te haluatte tän, niin käykää hakeessa nyt, eikä puolen vuoden päästä, kun sitä ei välttämättä enää ole. Eli tää on ehkä sitten pikkasen universaalisti sopivampi kuin tää Choco Cream, mutta molemmat on upeita syksynudevärejä. Ja sitten meillä yksinkertaisesti ei ole syksyä ilman punaisia huulipunia. Ja mä näytän teille ensin tän mun ihan aika lailla ehdottoman punaisen huulipunasuosikin. Tää on Rimmelin Moisture Renew lipstickejä. Ja tää on sävyssä 510 Mayfair Red Lady. Tää on hyvin niin kuin perus puhdas punainen, tosi kaunis huulilla, kestää ihanan pitkään, on pehmeä, ei tee semmoista kuivaa oloa sinne. Mä sanoisin, että tää on ehkä kaikista huulipunista niin just semmoisen punaisin puhtain väri. Erittäin kaunis. Sanoisin, että jos etsitte puhdasta punasta, niin käykää ehdottomasti katsoa tää Rimmelin standista. Sitten jos te taas ette eti sitä kirkasta punasta, missä on sitä syvyyttä, niin käykääpä katsoa tää Isadoran. Nää on näitä Perfect Moisture lipstickejä. Tässä on ihana semmonen viiniimpi menevä väri. Ja siis viininpunainen, syksy, ne on niinku näin lähellä toisiansa. Mokomakin vasta rakastunut pari. Sopii todella kauniisti melkein kaikille ihonväreille, koska sähän saat pitää ihan mitä sä tykkäät. Että ei ole sellaista, että sä et voi käyttää jotain, koska se ei välttämättä sovi sun ihonväriin. Pidä mitä tykkäät. Se on oikeasti sun huulet ja sun kasvot. Ja silloin kun susta tuntuu hyvältä, sä voit käyttää ihan mitä tahansa. Mut joo, tää oli Summer Red 47. Ja tosiaan käykää katsoa nää kaksi, kun te etitte oikein semmoista ihanaa syksyn punaista huulipunaa. No niin, lopetetaan tämä video tähän. Toivottavasti te nautitte tästä, toivottavasti te saitte kivoja vinkkejä. Mä luulen, että mä lähden kohti mun omaa somea, mutta muista käydä katsomassa kaikki Kauneustupen somet. Siellä hashtagin alta löytyy kaikkia meitä kauneustupettajia. Tulkaa ihmeessä seuraa meitä ja katsoa, mitä me hommataan tässä videoiden välillä. Tuolta infoboksista alhaalta sä löydät kaikki somelinkit. Myöskin mun kaikki somelinkit. Mä pistän noin huulipunien nimet sinne myös alas, jotta te saatte ne helpommin löydettyä. Okei, mutta hei, jos sun mielestä multa jäi joku hyvä huulipuna trendiväri sanomatta, laita se tonne alle. Mä en millään saanut näihin minuutteihin kaikkia sisällytettyä, joten puhutaan siitä tuolla alhaalla lisää. Tuu oikeasti sanomaan sun suosikkis. No niin, mutta mä lähden nyt. Moi moi!